Hei, mä laitan sen lapun valmiin. Käydään katsomaan, miten Lauri ja Iida. Se lähtee sijomaan, että ei se voi oikein. Äiti, ilmoitus oli just äsken. Mitä tarkoitat? Tarojen pizzapaikat ja meidän. Siinä kaupan kohdalla. Otetaan Jussi mukaan. Jussi on tämä ammattilainen. Älä nyt. Tämä on eri tarve. Ketkä haluaa, niin muistoksi ja seuraavia vuosia varten. Kolme ensimmäistä venettä oli numero 1. Venet jäkki. Aion kuulemma lähtenyt jo. Tää niinku ilmoittautuminen on päättynyt, mutta... Thank you.
lähtö numero 6 on juuri saattaa. Olkaapa tarkkana omilla veneitä ja kannustakaa huulikaa. Suhaltakaa ylipäin purjeen. Verstaalle. Siellä voi myös äänestää. Lähtö numero 7 on lähtenyt. Se on tarjaa juomia. Olkaa hyvä. Suutarin puo. Kalla. Okei, nyt. Auttava käsi. Lähdössä. Päivä urotyö tehty. Se menee paremmin noin. Näköjään. Katso. Ysi ja 91. Okei. Ysi oli Kymppilähän voittaja. Kymppiläinen voittaja. 99. Numero 99 on voittanut lähdön numero 10. Lähtö 12 on kohta matkalla.
varokaa auringonpistosta, eli päähine ja välillä vähän varjoa ja muistakaa nauttia vettä. Sitten tohon niin valkkaa tästä.
tältä puolelta vaan. Onko kaikissa? Se. Kyllä, jos joku ihan välttämättä haluaa, niin... Niin voit lyödä. Voidaan neuvotella, mutta... Ja samaa kuin tuo purjelaiva, se on semmoinen saa 50 tuntia. Ja kyllä niissä oma aikansa menee. Joo. Tämä auto mä tein, tää on semmoinen 25-30 tuntia, niin syntyy tämmöinen. Jossa on moottorit ja hallintolaitteet ja kaikki paikalle. Ja ne on pikku tarkkaan, niin se on. Kyllä mettäyhtiöiden kanssa semmoinen sopimus, kun niin. Hakkuutyömaita ja sitten tukkikasuja, niin mä saan käydä sieltä koplaamassa niitä. Tässä on kerrassa. Finaali on valmiina lähtöön. Onko katsojat valmiina? Tunnelma kattoon. Hurraamaan joki varten. Finaalin voi puolestaan me lähettää. Kaikki oliko sulla tässä kisassa? Joo. Roosalla on kanssa siellä. Siellä menee jo. Tuleekohan taas kiinni? Voittaja vissi tulee kylkimyyryä. Onkohan tämä johtaja? Niin, ei ole mitään edellisellä. Aika selkeä voittaja on kyllä tulossa. Kaksi ensimmäistä on. On kyllä kakkonen. Siinä on kolmonen ja kakkonen seuraavaksi. Kolmonen ja kakkonen kiinni toisessa. Se pitää katkoa. Kumpi epään pyörä? Voittaja numero 22. Tässä onkin kaksi venettä tulossa. Aksel Ervola on voittanut. Aksel Ervola on tämän vuotisen kisan voittanut. Toisena 99. Toiseksi nopealle 99. Kolmas 137. Kolmas 137. Toinen oli Saku ja Vili Luostarinen ja kolmas oli Severi Niittymäki. Toinen oli Saku ja Vili Luostarinen ja kolmas Severi Niittymäki. Onnea kaikille. Ja isävainaa sanoi, mies se on hävinnytkin ja huonommille tonkin sitten. Sataneljätoista, 85 ja 240. Kolme ensimmäistä palkitaan hetken kuluttua. Ei onneksi olkoon vaan. Näytäpäs kuvan jälkeen. Käännä vielä toisestaan. No niin, nyt tuli vanhapäiksen kehittämisyyden. Noin päiksen kuvan jo mennä. Aina okei. Lasten Tarja. Kolmanneksi sijoittui Otto Äyrä. Otto! Ja mitali kaulaa ja kuvalehteen. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kakkoseksi sijoittui Lari Honkanen. Onnea.
Ja seuraavista katsotaan, kuka sen mitalin kaulaan saa. Voittaja Kettuleirin Serku. Hyvä tytö. Nehän olikin tyttö ja Kai. Onneksi olkoon. Kenelle sitä pistetään? Pistetään. Mä ajattelen, että pisimmälle. Onneksi olkoon. Katsotaan sinne. Tonne päin. Ja seuraavana. No niin, kuvaus jatkuu vielä, kun kyseessä on naisen. Ei tähän kuvata yleensä aina pidempään. Sitten nuoret. Kolmas sija, Justus Viitanen. Saapa kyllä lähteä kotiin, kun mä muistan, että joku lähti kotiin teoksen kanssa. Kakkosena Sulevi Ylä-Soininmäki. Ja hetkinen, ykkönen. Onkohan tämä sama mies, joka voitti nopeuskilpailun? Aksel Ervola. Sitten sarja perhe kautta aikuisen. Kolmas veli Matti Kiviranta. Iso hymy. Kakkonen Joona Piippo. Ja ykkönen Raimo Mutanen. Yksi ja sitten tää toinen. Pöjeri tiedä. Ihan lähellä. Ja hänen viereen sinne ei. Sitten kohta. Noniin. Näyttää vaimolta. Kyllä. Todellakin. Joo. Kolmas on Severi Liittymä. Onnea. Ja otetaanko koko mitalikolmikko samaan kuvaan sitten? Kakkosena Saku ja Vili Luostarinen. Ja sitten tämä voittaja, Aksel Ervo. Kahden mitalin mies. Toinen kaula. Jes. Menkää pojat siihen. Tämä menee pituusjärjestyksessä. Hei, kiitos kaikille. Jos on kauheasti intoa, ja voi jäädä meidän kanssa tarkoisiin purkaamiseen ja siivoon paikkoja. Kiitos. Hei, ja hyvää kesää. Pitäkää itsenne ihmisille.